pidätte. Okei, ja taas tuet ulkoa. Nyt on hyvä laukku. Katsominnan menossa. Ja maalta. Ja rennot. Ja pidätte. No ja taas. Ja siellä lähdet kattoo jo. Tuet ulkoa ja maalta. Ja pidätte. No. Ja pidätte. No. Ja katsominnan menossa vähän alla. Ulko-ohjella säästän. Ja sitten lähdet rentoutumaan. Sitten jalkoja jalkoja. On ihan hyvä paikkaa vielä. Täytyy itse olla menossa. Muuta sitä kaaretta pikkasen. Toinen laukka siinä. Tän vielä. Ja taas korjaa joskus jo. Lasi kukia nyt rauhaa. Ja sitten rentoudu. No mukaan. Ja taas tuet. Ja rennot. Noin samahan taas, voit muistaa oksereille. Pitkä myöntää, jos olet irti satulasta. Noin, laske. 1, 2, 3, 4, 5. Ja taas. Siinä vasenpohjat laukka säilyy, terävyys säilyy. Noin, niin terä. 2, 3, 4, 5. Noin, tää eteen. No, oliko hyvä kuulla? Noin, ja 1, 2, 3, 4, 5. Okei, sitten pitkä sivu. Sitten mennään 1, 2, 3, 4, 5. Noin, tuet ulkoa, itse rentoudu. Noin, 1, 2, 3, 4, 5. Jaha, tää on joku. Nyt sä tulet naskaa tuolta eteen. Nämä laukkaat ja taas tehdään. Noin, eteen. Se on erittäin hyvä opetushevonen. Vielä vaan. Anna sisäkättä, sisäpohjat päällä. Noin, taas tuolla vaan. 1, 2, 3, 4, 5. Okei, sit taas kevyt sisäkäsi. Hop, hop, nyt myötään. 3, 4, 5. Hyvä.